Valotieteellä, valolla, fotoniikalla on olennainen merkitys tämän autonomisen liikenteen tai ajoneuvojen kehityksessä. Ja mitä se tekee siellä robottiautoissa? Robottiauto on oikeastaan aika helppo käsittää siten, että sillä on silmät, sillä on korvat, sillä on aivo ja sitten sillä on toimilaitteet eli kädet. Ja käytännössä tarkoittaa sitä, että silminä sillä toimii nämä anturit, joita nämä valotekniset komponentit on, niin kuin lidar-tutkat tai sitten kamerat, jotka on ihan samanlaisia kuin mitä me käytetään arkipäivässä. Kuuloaistit luodaan sillä, että sillä on tietty vuorovaikutus ympäristössä olevaa, eli käytännössä telekommunikaation avulla, ja ne aivot on sille tämä kuuluisa tekoäly. Mitä me tarvitaan sillä valo-opista on se, että meidän täytyy pystyä tunkeutumaan väliaineiden läpi, joita ihmissilmä ei tällä hetkellä pysty tekemään. Ja se on se tekniikka, mitä yritetään tällä hetkellä ratkaista siten, että se ajoneuvo näkee enemmän kuin mitä ihminen pystyy näkemään. Me tarvitaan näitä silmiä ja korvia ja tuntoaisteja, jotta me pystytään aistimaan sitä ympäristöä. Valo on myöskin merkki huomisesta ja paremmasta tulevaisuudesta, niin ehkä tässä on niin kuin hyvä anekdootti.